vaan. Mä oon Ulla Nissinen ja toimin projektisuunnittelijana Kasper ry:ssä. Kasper ry on siis kasvatus- ja perheneuvonta ry. Ja se nimi on semmoinen vanha jäänne siitä ajasta, kun ollaan toimittu kasvatus- ja perheneuvoloiden tämmöisenä edunvalvontajärjestönä. Mutta tällä hetkellä me ollaan perheiden murroskohtien asiantuntijajärjestö. Meidän yhdistyksessä on kolme tiimiä. Meillä on erotiimi, sitten meillä on voikukkia-tiimi ja kolmas tiimi, jossa mä itse työskentelen. Ja siis tämä tiimi on tämä vanhempien ääni lastensuojelun osallisuushankkeen tiimi. Me ollaan hankkeessa huomattu, että lastensuojeluasiakkuuteen liittyy edelleen tosi paljon häpeätä ja semmoista stigmaa. Perheet ei välttämättä uskalla hakea apua, koska se niin jotenkin hävettää ja ajatellaan, että sossut tulee, niin lapset viedään heti pois. Että hei, se hirveän helposti niin yhdistetään siihen huostaanottoon se lastensuojeluprosessi, vaikka se huostaanotto on vain se pieni siivu, mitä siellä lastensuojelussa tehdään. Eli tavallaan siinä on osittain sieltä tietämättömyyttä varmasti, että ihmiset ei tiedä, että minkälaista apua lastensuojelusta saa. Ja myöskin se, että ihmiset ei ymmärrä, että lastensuojelu voi koskettaa ihan ketä tahansa meistä ihmisistä, jolla on lapsia. Että se on jotenkin kauhean kapea se ajatus niin siitä lastensuojeluasiakkuudesta. Ja sen takia meidän vanhemmat, hankkeen piirissä olevat vanhemmat, on kertonut sitä, että hei, kaikki ei uskalla puhua, ei kehtaa sanoa sukulaisille, ystäville, naapureille, että heillä on lastensuojelun asiakkuus, vaikka siellä olisi lapset esimerkiksi huostessa, että ei jätä asu kotona. Että niitä sitten saatetaan salailla. Toisaalta sitten on sellaisia vanhempia, joiden ehkä ystäväpiirissä on ihmisiä, jotka on saanut lastensuojelusta apua tai joilla on ollut lastensuojelun asiakkuus, jotka sitten paljon jo niin kuin avoimemmin pystyy puhumaan siitä lastensuojelun asiakkuudesta. Lastensuojelun asiakkaaksi voi itse hakea tai sitten sinne voi päätyä sitä kautta, että vaikka joku viranomainen tekee perheestä lastensuojelun ilmoituksen tai joku naapuri tai sukulainen on huolissaan. Mutta myös se, että vanhemmat itse saattaa hakea lastensuojelusta apua, niin se on ehkä semmoinen asia, mistä ei niin paljon puhuta. Eli jotenkin ajatellaan, että ne lastensuojelun asiakkaat on niitä semmosia niin kuin vaikkapa jotenkin todella syrjäytyneitä tai todella päihdeongelmaisia tai niin kuin muuten, että mutta se on taas vaan se pieni yksi murto-osa. Eli esimerkiksi niin kuin teini-ikäisten vanhemmat saattaa hakea lastensuojelusta apua esimerkiksi teinin päihteilyn takia tai psyykkisten ongelmien takia tai sitten tämmöisten neuropsykiatristen haasteiden vuoksi. Eli on paljon erilaisia syitä, minkä takia lastensuojeluun hakeudutaan tai sinne päädytään. Ja tässä hankkeessa on ollut ihan supersiistiä se, että on päässyt työskentelemään noiden lastensuojelun vanhempien kanssa. Että jotenkin on saanut kuulla heitä ja he on niin kuin jakanut niitä kokemuksia tosi rehellisesti ja jotenkin se, niin kun, se näkyy, että he ei tule niin kuulluiksi asiakasprosesseissa, koska lastensuojelussahan se asiakkuus on niin kun siellä lapsella tai nuorella. Vanhemmat saattaa jäädä niin kun tavallaan sille sivurooliin, että heitä ei kuule, heitä ei tiedoteta, heitä myöskään sille heidän hätää tai kriisejä. Et jos vaikka perheessä tulee kiireellinen sijoitus tai vaikka huostaanotto, niin se vanhempihan tarvii myös siinä kohtaa tosi paljon tukea ja ne sisarukset siellä, jotka sinne kotiin jää. Niin se on ollut nyt tässä hankkeessa tosi hienoa, että on päässyt kuulemaan niitä vanhempien ajatuksia ja kokemuksia. Ja jotenkin mä ajattelen, että se, että me ollaan kuultu heitä, me on päässyt jakamaan niitä heidän tarinoita. Ja nyt tuossa kokemusasiantuntijavalmennuksessa, kun he pääsevät jakamaan niitä tarinoita ammattilaisille ja sitten myös tietysti muille, jotka on mukana tässä kokemusasiantuntijavalmennuksessa, niin ne on jotenkin semmoisia tosi voimauttavia kokemuksia. Tarvitaan semmoista inhimillisyyttä ja semmoista lupaa olla vähän keskeneräinen ja just lupaa tarvita sitä apua ja yhteiskunnan tukea ja myös niiden läheisten tukea, jotka siinä perheen ympärillä on, jotka ei välttämättä tiedä, että on jotain asioita, missä voisi ehkä heistäkin olla apua.